kentän sivussa, että mä pääsen mukaan. Otetaan. Siis onko joku ilmassa jo? Ei, mä oon tässä teidän etu kello 11. Joo, selvä. Sen lisäksi sieltä muuten tulossa yksi Joo, odottaa Fokke vielä ruotuun. Joo, se on tämä Alper 22. Joku tuntematon. Selvä, ei muuta kuin roolaa. Joo. Mitäköhän tässä tapahtuu? Mä katon sit vasta kun edellinen lähtee liikkeelle, mä lähden pikkuhiljaa nostaa hadaa. Mä en ainakaan lämää suoraan sitä. Torni, 3 ensimmäistä konetta rulla. Ensimmäinen ilmassa, toinen ilmassa. 3 ilmassa. Ei ollut ihan vielä. Ei oo vielä. Nyt on. 3 ja 4 ilmassa. Ja vielä yksi tulee, katsotaan mitä sitten. Joo. Kiertäkää siinä hetki, niin mä tuun kanssa. Mennään Noniin. Vasemmanpuoleinen kierros. Ja se on nousukannalta varmasti parempi. Kyllä. Vasemmalle muutenkin potkuri vetää, sinne on aina niinku taloudellisempaa kääntyä. Nyt Muutenkin, kaunis jos ääni. saatte ponin perseeseen, niin vedätte laipat sen verran auki just sinne, että sinne mahtuisi 2-4 väliin. Mä et osaa sanoa paljonko se prosentteina olisi. Ja sitten vaan vasemmalle boostilla täyskääntö, niin siinä ei pysy Mustangin perässä, ei voi minkään. Niin ne suomalaisetkin sanoo. Ai jaa. Joo, että kun vasemmalle lähti kiipeämään, niin ei mitään saumaa kenelläkään. Joo. Ilmassa. Visuaaliteihin. Koitan ottaa sisäkaarteista kiinni. Voiks lähteä menee? Se on sinne rannalle päin, siihen testikentälle, eiks niin? Rannalle päin, merelle. Joo. Oota, kerään vielä vauhtia. No te ootte nokkaa sinne aika paljon. Screenshottien varten muodot, 2 muotoa vierekkäin. Mulla on mahan alla tavaraa. Joo, mäkin huomasin, mä menin tosi pienellä tehoilla tuosta Pokesta ohi. Mä tuun muotoon sun kaukeli. Käännetään Joo, sen verran joo. oikein, että lennetään ton kukkulan yli, mikä näkyy kello 1. Kuitti Roger. kukkula kello 1. Over kukkula. Overkukkula. Selvä laskuun over kukkula. Over kukkula. Olihan tää nauhalle jollekin menossa. Hyvä homma. Paljon hata. 1.44. Ai 144 uskaltaa ajaa. Uskaltaa. Tämähän menee yli 500 tässä näin. Persuttaa keulaa aika nopeesti. Näköjään joo. Ollaanhan me aika paljon kevyempiä koneita ja me emme polttoainettakaan läheskään yhtä paljon kuin teille. Mihin sitten kun ollaan menty over kukkula? Jatketaan sinne meren rannalle ja ruvetaan seuraamaan sitä sitten myös. Okei. Hetkinen, Sturz, eiks niin? Ja MV vai OV? Kumpi oli viivästetty? MIT ja UNE. Eli MIT on viivästyksellä ja ONE on ilma. Okei, ja viivästys ei vissiin toiminut ihan kunnolla vielä. Ei mun mielestä ainakaan. Joo. Ja mä en viitti laittaa sitä syöksyä eli Sturzia, vaan mä vedän sillä laaka. Kuin loivasti sen saa laaka pudottaa? 0-30 ja sen yli on Sturzilla muistaakseni asteissa. Eli kyllä se aika jyrkkä on sillä laakallakin. Siis hetkinen, 0-30 Astetta. Sturzilla. Ei vaan sillä laakalla. Okei. Juu. No joo. Ja Sturzilla sen yli.
Siis Fokke. Joo, laaka on ehkä A10 tutumpi tolle joko 30-40. Niin Joonas hävisi, äsken varppasit ihan pirusti. Onko se siinä vielä? Joonas, radio check. Kenellä on valot? Kyllä kuuluu, Joonas. Siinä se, nyt sä tulit takaisin, siinä sä oot. Sä oot ihan all over the place näköjään. Toivottavasti ei netti on menossa. Se on se joku tuntematon. Taitaa kotareillakin olla valot päällä. Okei, joo. Sit se on Vain yhdet valot näen. Selvä. Joo, alempana, huomasin. Okei, mihin sitten kun ollaan joen yli menty, niin jatketaanko me vaan tohon? Mennään merenrantaa myöten, pitkin joo. käänny. Sukumia on siellä se on niemen nokassa tuolla meren. Ai niin just. Ai Aivan. niin se on Kyllä, Sukumi, kyllä, totta, Sukumi, niin joo. ennen kudeltaa. Kyllä. Joo, eka kenttä mikä tulee Joo. siellä vastaan. Okei, mä otan sitten teidät oikein puolen skarssa kiinni. Okei, tästä suunta sinne on... Olisiko se... Aika tarkalleen 300 varmaan. Kyllä se tästä kärki näin. tuolla näkyy, kun katsoo tarpeeksi kauan. Se on vähän tuolla. Joo, niin näkyykin. Voitan sä ruuvata niitä auki päin. Meinaatko, että olisi kylmä vai? Eikö siinä ole ne varoalueet? Onko sulla neste vai öljy? Kuumana, kylmänä? Joo. No koita vetää päin. No en mä sit sano mitään. Näyttää siltä, että sen verran kuitenkin kone oli hajalla, että toinen laskuteline on mennyt ylös. Pikkusen vajaava sillä kaluston liikenteessä. Juu. Mä en enää näe edes niitä mersuja. Mä oon Fokkeen takana. No, pikkusen oikealle tuolla näkyy se merenlahti ja se kärki on Fokella. Joo. Kuin sikailee? Onko sulla jotain kirkkaita valokohteita sieltä, mistä sä sait saada heijastaa? Siis kumpi sulla on siis se, mikä tulee tuohon kuulokkeisiin vai mikä tulee lippiseen? Kuulokkeisiin, just joo. Lippis on kyllä mun mielestä aika paljon parempi. Siis parempi vai? Kyllä. Ahaa, olen eri mieltä. Ai jaa. Onko sulla Tracklit Pro? Se klippi vai? Niin, kuulostaa Ei on, mutta mulla on kolmannen osapuolen. No, okay. Ai, mikä se semmonen on? Tämmönen tuote kuin Delan Clip. Joo. Onko se langaton? Ei, mutta mulla on kaverilla tuotannossa, tai ei tuotannossa vielä, protoasteella langaton 3 tunnin akulla. Sitä vois harkita. Toisaalta eihän se Ostitko se toisaalta kotarissa? vaadi muuta kuin ledit. Tässä se pienellä kellopatterillakin pysyy päällä vaikka chiliona vuotta. Joo. Ja hinta oli sovittu. Mä en tiedä meinaa yhtään heidän hinnastostaan. Joo. Joo. Joo, mutta siinä tulee vissiin kamera mukana ja NS valmis paketti. Sehän olisi kyllä ihan hieno. Tää lippikseen laitettava klippi, niin tästä tulee aika paljon parempi, kun muistaa 2 asiaa. Laittaa sen semmoiseen lippikseen, niin lippa on suora. Okay. Ja toisekseen taivuttaa pikkasen sitä vartta, mikä nousee ylöspäin, niin enemmän pystyy. Sitten se on aivan vimpan päälle mun mielestä. Se voi johtua, että mulla kärsi se heijastepinta siinä mun lippislaitteessa.
Se ei heijastanut enää kunnolla. Mä pesin Fairilla, mulla oli sama ongelma, sit rupes putaa taas. Okei. Onks Rasvaa kun tulee sormista siihen pintaan, niin se ei enää heijasta niin hyvin. Tai sit se heijastaa jotenkin vituilleen sen, mutta Fairilla pesin, okei. johon lähti pelit. Pitääpä kokeilla. Mun mielestä siitä on nyt kulunut se heijastuspinta pois. Sen takia, koska kotieläimestä se oli hyvän makuinen. Okei. Karu jätkähän ostas prätkän vanneteippiä, tommoset heijastavaa vanneteippiä, pani suikaleet siihen. No se heijastin taas se vaan on joo. Niin. Kumpi on johtokone, Jallu vai Kotori? Mitäs teillä täällä Sukkumissa on sitten? Jallu, Kalle 4 oikealle siivelle. Nousevia hävittäjiä. Okei. Ja ne ei sais päästä ilmaan vai? No helpompi ne on tappaa sinne kentälle. Missä on triggeri, mistä kohti ne, miten lähellä me ollaan, kun ne yrittää lähteä ilmaan? Mä tiedän. Vois me semmonen voitais tietää, ei 1944 ollut mitään triggereitä. Niin, miten sokea jätkä siellä on tornis kiikareiden kanssa? Siitähän se johtuu vai? Mutta vodkaa niillä oli. Vedetään tasaan tähän 3 kilsaa. Okei, nyt mulla on visu niihin koneisiin, mä korjaan vähän kurssia. Mä yritän ottaa Joo. suoran linjan. Käykää mersut vaan kiinni, jos peitte ennen sinne ja ottakaa, jos siellä on AA:ta, niin ottakaa se pois. Katsotaan lähteekö mikään ampuu. Oi. Pelästyi. Photo opportunity. Hitsi kun mä en nyt hahmota sun lentosuuntaan, niin tää jotenkin imee itsensä sua päin. Odota. Nyt. En mä täällä näe ketään muut kun noiset staattisia kohteita. Katsotaan nyt kun päästään. Nyt sieltä ruvettiin lähemmäs. Joku vähän kyllä tekee jonkunnäköistä manyyveriä tässä. Mä vedän kimppuun jo. Hyvä. No siinähän ne näkyy. Ne on ihan täällä. Ne on ihan miten sattuu täällä. Mennään kohta pilveen. Renderöiks kaikilla tän pilven? Joo. Okei. Mulla on tapahtunut sitä, että se pari kertaa ei oo tullut ollenkaan. Mun pitänyt olla johtokone. Oota, mä jättäydyn vähän. Menetiks mä nyt Cavernourin tossa? Menetin tietysti. Yhden kerran rötsähti. Nyt jos sit Cavernourin. Millä sä selviit siitä, kun se on vaurioitunut? No nyt se näyttää mulla 9:30, että nyt pitää vaan sitten pitää vauhtia yllä sen verran, että se potkuri pyörii riittävän lujaa. Muuten kasvaa manifoltit liian kovaksi moottorissa, jos pitää hanaa isolla ja lapakulmiin iso. Missä siellä oli niitä koneita? Ne on tässä platalla. Osa on menossa justiin liikkumassa. Kaikki varppaa aika paljon. Kyllä tossa on yksi staattinen, mä ammun sitä. Kato vähän oikeeta nyt, ettei... Sisään vaan. Oi! Nonni. Hirveä määrä valoja tuolla kentällä. Okei, tuossa on tommonen IT-kanuna. Kotari tossa rullaustiellä, mihin me ollaan just menossa. Koitan kaikista pohjoisimpaan. Nyt ampuu. Koitan siihen. Siinä on kyllä koneita vieressä, mutta ne taitaa olla staattisia. Ei herra ilman. Meille monen sekunnin katkoja tulee tähän. Ai varppii vai? Voi perse. Oho. Saanko mä 3? Aika hieno. Se oli kyllä hieno passi. Mulla ei ole mitään käsitystä, miten täällä pommitetaan.
Kai se vähän niinku lonkalta olis vedettävä. Eipä tuo siirrannut. Mikään siihen oletusmäppäys, onkohan mä laittanut se? Ja pitääks toi liipasin varmasti olla kans laitettu? Mayday, vittu mayday. Kellä tuli jo vapunpäivä. Joonaksella. Ei irtoa. Mikä on oletusmäppäys? Olikohan se right, altti tai control ja space? Ei, kyllä se painuu täällä pitissä. Ootas, mulla on vissiin toi varmistus vielä päällä. Ai niin, mulla on wing ordnance pois päältä. No niin. Ilman kos. Hieno räjähdys. Se on nyt johonkin, ainakin savua. Hetkinen. Eikö se ole lähtökohtaisesti hyvä? Räjähtää savua, mikä lie. Onko se IT saatu pois jo? Ilmeisesti on, kun ei tuttu enää. Okei, ja menen noihin kiitotiellä, tuohon rulaustiellä oleviin. Joo, pitäis saada ne kaikki veke. Tää ei ollut kelin vahvi suoritus. Nyt se ehkä irtos. Sisämereltä. Tosta. Niin vastapäiväinen reistrekki vai? Mä oon ite lentämässä, käännän nyt rullaustien suuntaan ja kohti merta. Saatiin vähintään kaikki haavoitettua. Tässä Mission Editorissa nimittäin ongelmia tunnistaa toi Group Dead silloin kun ne on maassa tuolla. Luulen, että ne rupee heti saamaan rearmia, riperiä kun niitä ampuu, jos ne on maassa. Ainakin potkuri oli sammuneena 3. Pikku breakki. Inhot merettä päin ensimmäiseen koneeseen. Ai, siltä puuttuu siipi. Nyt puuttuu toinen. Oi! Multakin. Siinä oli nyt hyvin demottu noi Stickforcet. Montas konetta putas sen takia? 3. Joo, mä koitin vetää kaikkeni ja ei mitään. Mä oon hengessä. Sama oli mulla, mä laskeuduin vielä kyllä ihan siinä. Itse asiassa en enää, mä paloin tänne ohjaamaan. Oisin kerennyt hypätäkin. Jalot RTV. Musta, siis niitä ei saa ihan täysin kuolleeksi jostain syystä. Jää, mutta Mission Editorin mielestä ne ei ole täysin kuolleet. Vasta sitten kun ne saa ilmaa tapettu, niin silloin ne on. Eli
Siksi mä luulen, että ne rupee saamaan ripeeriä heti, kun ne on kuolleita melkein. Silloin kun ne on maassa. Tai jotain, joku bugi siinä on. Heliback. Eli mulla oli aikaisemmin tässä missiossa Group Dead-ehto, ja se ei toiminut. Niin mä vaihdoin Unit Alive less than 100%. Mihin Joonas hävisi? Tää sama on. Puoltaaks sulla, koska mulla on vielä puoli tankkia. Onko sulla molemmat tankit valittu? Eiks Fokkessa oletuksena oo? Se viedään ylös siinä Starkissa. Mitäs Joonas suunnailee? 2-asentoinen kahva. 3-asentoinen kahva. Odottele, että nopeuttelee laskuun. Nostaa ylös. Hei, pop-up group. Jallu. Odota. Nyt en muuta enää kysymystä. Hidden vai toi? Mikä se toinen oli? Siis punainen kahva pitää laittaa mahdollisimman ylös. No siis se, niinku, se ottaa kaikista tankeista siellä mun mielestä. Kotari, Jallu, viholliskoneita, kello 9, kääntäkää suuntaan 190. Jallulla matkaa, odota. Tiukenna kaartoa. 230. Kotari väärä suunta. Jatka sieltä. Suoraan etelään. 190 on melkein myös etelässä. Kotari ylhäällä kello 12, etäisyys 2 kilometriä. Kello 11, kello 3, mikä toi, 9. Mä sanoin teille 9, mä tarkoitin 3. No. 2,7 Jallu käännä itään. Kotari suunta 1, 3, 0. Tällainen korkeus on. 2,7 tuhatta. Joo, se kompassi lähtee ainakin Mersussa toiseen suuntaan kaarron aikana ja se sitten niinku pistää nupin hämää. Joo, sitä pitää niinku ensin vähän kaartaa, sitten vetää leveliä ja katsoa mihin se osoittaa, sitten taas kaartaa lisää jostain. Voit muuttaa suunnan 090. Jallu, sano sun suunta kompassi. 090. Okei, se on true. Mittaan siis sen mukaan. Oot sä Lontoon tehtässä? Kyllä. Kotari käännä 025. Jallu 060. 060. Etäisyys 9 kilometriä. Kotarilla 11. Okei, kääntävät pohjoiseen. Tiukentakaa vasenta kaartoa. Siten, että Jallu 020. Kotari 050. Päivitys Kotari 080. Kääntää ei, perkele, kääntää pois silti. Pidä 070.
Jallun suunta hyvä. Etäisyys 7. Sama korkeus. Väli. Joo, kotari vasempaan. 20 astetta. Mä ammun kotari, mulle ei ehkä nopeus riitä, kun mulla roikkuu tuo toinen laskuteline. Kato, Kääntää keisareita. hot kotari suo kello 1, kello puoli 1, 5 kilometriä. Koalt. Vähän alempana. Kello 1. Hetkinen, tuliks vastaan oma vai vihollinen? Vihollinen. Ja vihollinen menee vasempaan. Kotarin merge. Nyt. Yhtä aikaa. Kuitti. Jallu on vihollista vapaa. Jallu pohjoinen. Etäisyys 2. Sama. 2,4 korkeus. Nyt on Furbal. Pyytäkää päivitys, niin annan. Takana 2, kumpikaan ei suoraan. Molemmatko flankin? Ja meni väärin. Okei, mene siihen. Olet. Sulla on kutosessa 2. Kotarilla kutosessa. Näetkö Jallu noin kaikki? Viimeinen kone on vähän alempana kuin kotari. Mä vein siihen pikakotarin takana. Joo. Osu. Sain siihen headshotissa. Ei, jatkaa vielä kotarin perässä. Aiheessa 2 rajalla. Kotaris on sun yläpuolella, takana ylhäällä. Uusi korkeus on sulla oikein. Ei nää vaan tuu. Mulla on kutosessa. Sulla on kotari. Okei, 1 maali. Hävisi. Joo. Käänsi kotarin perään, Jallu olet vapaa. Pohjoiseen. Joo. Kotari etelään. Joo, irtos, hyvä. Ootteko Saksassa? Onko Jallulla tälli? Ei tällä hetkellä hakee. Kello 9. 10. 1 kilometri korkeutta. 2, 3. Kotari irtoaa. Miltä kentältä lähdettiin? Kutaisi vai Kopuletti? Ei kun Seenäki. Seenäki. Kotari. Sieltä 1, suunnasta kun tuutte, niin se 3. on sen kukkulan Joo. takana se lentokenttä. Joo, 1, 3, 5 Kotari suunta. Ota korkeutta 80 kilometriä matkaa. Jallu Rosvo takana kello 7. Korkeutta 1 kilometri. Jos pakko irrota, mun tappuu löpö kohta. Selvä, saadaanko scramblettyä Senakista? Saaks me suoraan Senakin? Jatka siihen suuntaan. Onko visuaali kotari? Suunta oikea. Oikea oli väärä sana. Suunta hyvä. Okei, Rosvo 2 kilometriä ja taitaa jäädä. 78 kilometriä. Suosittelen, että nouset. Siinä on lähempi kenttä. Ei ole, se on lähin kenttä.
Joonas ja Kelly, pääsettekö ilmaan? Scramble, scramble. Aha, okei. No sitten on tulta. Joo. Tuossa vähän noita näkymäasetuksia viikkasin. Scramble, scramble. Rosvot kotarin perässä saavuttaa. Voi shiti. Jallu, jos pystyt vaikuttamaan niin Rosvo on 2 kilometriä sun kello 7 korkea. Odota. Alalle kilsassa ei oikein... Ei millään riitä löpöä eikä vauhti. Etäisyys 55 kilometriä. Sano polttoaine. Koitti. Rosvo 1,5 takana. Jotain se sieltä. Joonas, Kelju, kun ilmassa ilmoittakaa. Roger. Jallo voi korjata suunnan 135. Katsi noin 135. magneetit laittaa päälle, kun käynnistää keliä. Mitkä? Magneetot. Tossa itse huomasi. Hemmetti, mulle pitäisi olla päällä. Huomasi itselleni, että perkele ei lähde käyntiin. Nyt vihdoin lähti Kotarit, Rosvo pyörittämään. jää. Koitti korjaa hikman oikealle 10. Paljon Jallon polttoaine. Oh shit, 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 shit. Jallo, paljon polttoaine. Taidaa Joo, ottaa nuoret tästä pikalähdö. 50 suurin piirtein litraa. Sä lähet siitä. Okei. Joo. Huijari. Pahin cheateri maailmassa. Kelju ilmassa vai? Jop. 3, 2, 0. 2 kilometriä. Anteeksi. 2000 on korkeus ja etäisyys 40 kilometriä. Saiko Joonas suunnan? Joo, mä seuraan kelju. No niin, Jos panat mulla nyt on kaakkoon visuaali, boostit niin päälle ja... Tossa on flairi. Näkyykö? Mä en kyllä näe yhtään mitään. Mulla on suunta 310 nyt. Check, mä Uusi näen. flairi. Noniin. Kotarit tiedoksi. Rosvo 1,5 kilometriä. Kelju korjaa hieman oikea. Etäisyys 25 kilometriä. Kopi. Edelleen korkeus 2 kilometriä. Joo. Nyt tää pitäis tästä jo lähteä kiipiä aika hyvin. Ensimmäinen vastaan tuleva kone on oma. Seuraava on oma. Viimeinen vihollinen. Joker. Oma kone 16 kilometriä. Tunnistaa helposti. Toinen laskuteline roikkuu. Vielä ei näy Kelju mitään, on hieman sumua sen oikealle. verran. Etäisyys omaan 10 kilometriä. Ne alkaa näkymään jo. Joo, Rosvo 13 kilometriä. Suunta 1,
korjaan, 317. Kello 11:30 laskee 1700. Ollaan tässä tonnissa, otetaan vauhtia. Kotari, Rosvo, Kelju, kello 10, 4 kilometriä. Kelju nyt suoraan vasemmalla. Joonas, kello 10, 5 kilometriä. Korkeus 1,6 tuhatta. Visuaali. Kääntää Joonakseen. Kotari vapaa laskuun. Mä en näe taas mitään, ylläri. Ota Kotari korkoa. Kelju. Mä katon, 110. Joo, mä huomasin. Luntasin kartasta, että oli näin ohi. Joo. Onko varma, että riittää vaikka polttoaine loppuisi, jos otat vähän korkoa? Mä voin antaa tuosta kentästä sen glidingkin. Pulakas aivan höyryillä. Jännäks menee, mut menkö. Okei, te olette pikkasen liian ylhäällä glidista, joten ei ongelmaa. Voitte laskea, joo tuo metriä. Nyt 500 metriä olisi hyvä korkeus sopivan glideen tässä. Joo, jahtaa Jallua. Joonas on sen perässä. Jallulle tiedoksi Rosvo 1,5 kilometriä kello 6. Kuitti. Mikä Keljun tilanne? Mä oon kovaa vauhtia tulossa takaspäin, mutta 650 vauhtia, mutta Se pinnassa. Oo. Okei, mä katoin nyt niin jyrkkä syöksy. Täytyy vauhtia saada. Tarvitko suuntimia? Lennä kentälle. No niin, vihollinen pois. On vähän. Nyt puhelinkin soi, No niin. perhana soi. Tuleeko vihollinen muuhun? Tuhottu. Tää on hauskaa tää lotakki homma. Mulla on muuten yksi ylimääräinen lisenssi. Kuka haluaa maksaa siitä vähän pikkasen rahaa, niin sen saa kyllä. Niin Finalissa. Toista. otitteko te sen 10-päkin? Vai mikä se oli? Joo, tilaajia oli loppujen lopuksi 15. Paristaa metriä kynnyksenä. Mulla ja Jallulla on se. Nyt tällä hetkellä. Firakalla on kans. Mut Firaka jää nyt linjoilla. Tää on ihan kiva kyllä meinaa. Vai mikä näkemys teistä on? Tää on niinku ton BMS:n kartta, mut parempi. Selkeämpi. Kuka bussissa ohi? Sikeli. Keliun kanssa pootti siinä. Niin, Kelju pääsi, sori oli vähän puheluhommaa tossa. Mä näköjään pyörin tästä teidän ympärillä. Jonkun mä tossa näin menenkin yli. Se on rikesakon paikka. Vai oliko handsfree? Itse asiassa ihan tonne kuulokkeiden väliin vaan tuhin puhelimen, panin mikin mutelle. No on se sit handsfree. Niin. No niin, okei, ei. Mulla tuli vähän pomppiva. Oliks tässä jotain vihollisia jäljellä vielä? Tuhottu. Joonas pelasti päivän. Nonni. Ylläri. Mä oon kuullut sen jo useamman kerran. Että joo, mä näen. Ja sit hetken päästä. Nyt se putoo. Miten mä en nyt oo tänään nähnyt mitään? Kyllä on niinku ihan uskomaton. No otetaanko aamuhämärässä? Paitsi että tää varmaan jatkuu. Kyllä mä Tää nyt jatkuu näen nää tätä. koneet, jotka on tulossa laskuun tähän näin, mutta eihän mä tietenkään ketään nähnyt silloin, kun olisi pitänyt nähdä. Otetaan kaikki Okei, taas laskuun ja kasaan, niin lähdetään saa seuraava tehtävä yhdessä.
Tää Lotakki nyt tuntuu toimivan. Mä koitan Oi. ton Dakin tosta. Shit! Pelityyli ei ihan ollut meikäläisen oppinut. Eikö? Ei. Se on varmaan liian kovaa, yritin laskeutua ekan kerran. Niin... No et voiko tässä nyt alkaa levailee, kun itekin just tullut laskuu vähän liian kovaa. Eli sä sanoit, katoppas tätä, mutta tuo nyt niin kova itekin. Täytyy ottaa tämmönen karmea jarrutus jää. Joo, täytyy repääri ottaa kyllä. No mut hei, Alusta alkaa sehän sama meni kone. nappiin. Sehän meni nappiin. No hyvin vedetty pojat. Henkilökohtaisesta suorituksesta en kyllä sanoisi, että meni ihan hyvin. Näin se tuli sieltä. Oot sä Keli missä? Kentän laskussa just. Hyvä, Tai siis renkaat maassa jo siis. hyvä. Mitähän tossa nyt olis? Katsotaan se viiva tosta nyt sitten. Justiin, siinä on yksi viiva näkyvissä. No mä vedän kokeilen nyt kahdella. Yksi Paljon viiva, touchdown- yksi viiva on ihan touchdown hyvä. Se pitää vaan tulla silleen, että niinku oikeesti mulla on vähän kaasua, mut toi ATA-mittari, niin se ei kyllä värähdä. Et se näyttää nollaa. Mä tuun semmoselle ihan pienelle kaasulle. Mä otan tästä takas ilmaan, niin katsotaan jos saatais toisinto tälle. Äsken se tuli kyllä tosi nätisti, nyt tietysti kun taas alkaa Joo, no mulla oli... uhoamaan, niin Mä äsken tuli jossain 2,5 rengas landing. joo, 2 mäkin tuli. Mä jotenkin tykkään siitä, se on jotenkin mun mielestä smoothin. No renkaiden äänet on kyllä aika omituiset. Tuntuu siltä niinku niin. Kyllä 2 viivaa flatsee ja 150 kilsaa tunnissa se olisi mun. No niin. Läpsejä sillä lailla, että se yksi viiva on just tossa. Yksi viiva just näkyvissä. Ja vedetään tosta nyt sit vasemman kautta ympäri. Hei, mä saan meille avaksen, mä pääsen kanssa. Kuka kehtaa tulla? Jaha, tässä ehtii hakea kaljan. Joo. No niin, Joonas. Koitti. Onko se siellä jossain mestoilla yytsailemassa? Joo, nyt on. Tuutko 09? Request refueling. 27. Request rearming. Okei. Tosiaan ei toi värähdä toi ATA-mittari, mutta mulla on ihan lillasti tässä kaasua.